Aja. Vasen täys 100. Oikea täys 8. Vasen eri sisästä aukee 81. Vasen helppo pidä ja nyt oikea helppo jää 2. Oikea eri. Oikea eri 5. Vasen täys ja oikea helppo 5. Pitkä vasen K. Eli pitkä vasen K. Ja nyt oikea K. Aukee 2 kertaa älä. Eli aukee 2 kertaa älä 100. Oikea helppo. Ja vasen täys yli 8. Vasen loiva 5. Nyppy 120. Oikea helppo pidä. Ja vasen helppo ahne. Eli oikea helppo pidä ja vasen helppo ahne 121. Vasen loiva ja pitkä oikea loiva. Eli vasen loiva ja pitkä oikea loiva 101. Oikea eri pidä 1, pitkä vasen M. Eli eri pidä 1, pitkä vasen M, älä. Ja nyt oikea loiva 3, nyppy 120. Vasen tiukka risteys, älä. Vasen tiukka risteys, älä. 200. Vasen loiva 150. Pitkä oikea tiukka. Pitkä oikea tiukka. 2 kertaa älä. 120. Pitkä vasen tiukka yli. Eli pitkä vasen tiukka yli 3. Vittu kun menee vetoa vaan. Vasen loiva 120. Oikea loiva 100. Oikea täys 120. Pitkä nyppy 1, vasen helppo 8. Pitkä nyppy 1, vasen helppo 8. Vasen pitkä vasen M. Malttia. Pitkä vasen M. Ja oikea tiukka 3 kertaa älä. Oikea tiukka 3 kertaa älä. 300. Malta. Hyvä. Ja Ilmarin paikoille oikea M. 6. Ylös. Huomio. Pitkä vasen K. Eli pitkä vasen K. Ja nyppy 5. Nyppy oikea helppo 120. Oikea M. Eli oikea M 100. Vasen eri ja nyppy. Eli vasen eri ja nyppy pitkä oikea helppo 2. Vasen K. Eli vasen K tuolta pohjasta. Ja nyppy pitkä oikea eri aukee. Pitkä oikea eri aukee. Jatkuu oikea täys yli 121. Pitkä vasen loiva 5. Vasen loiva sisästä yli 8. Oikea helppo yli, me vaan. Oikea helppo yli usko 150. Me vaan. Maali, nyppy oikea täys 6. Oikea K. Oi vittu. Hyvä. Oi vittu. Ja veto. Vittu. Yes. Ai vittu. Hei. Ai saatana. Tota ei tuu kovempaa vittu kukaan oikeesti tota loppua. Ai